Nyt on isompi. Jahas, muutako Norjaan? Fishing season 2026 starts with a trip to Norway, and this time we're after sea trout. So welcome to the video. Arriving to the destination, it was quickly clear that the winds were strong and casting would be difficult. On the first day, we missed the morning low tide with about 2 hours, but there was still a few hours of good fishing to do. A few locals caught a couple of small sea trout, so our hopes were up, but the difficulty of the casting and probably incorrect flies did not give us any results. The evening low tide was the same story. Additionally, the sun was now behind a mountain, so it was not warming up the water. In early spring, sea trout like to come to the warmer waters to feed, and the morning low tide seemed like the better low tide due to the position of the sun. I don't think I can emphasize the difficulty of the wind enough. We were mostly making backwards casts until it seemed like the wind had died down a little bit. And at that point I attempted to make a normal cast and was tagged by the fly immediately. Just mietin, että pitäisikö se heittää toisinpäin. Pakiittamalla niin sanotusti. Tuliko tuohon mitään? Ei se vissiin ainakaan verta vuoda. Siihen napsahti. Liian paksut posket. Jos posket ei näy takapäin, niin missä vika on? No sosiaalihuoltohan on ollut vastuuton. On Sunday morning we woke up to a nice breeze. The wind had died down considerably, and while it was still there, we could make casts even directly at the wind. This was looking promising. I should probably note that by this time the handle knob of my fly reel had resigned itself and it was nowhere to be found. So any fish I would hook would be difficult to reel in, but I fought on like a good soldier. And it wasn't too long before we got some action. Jaha, mitenköhän kalaväsytys ilman Kelan nuppuja onnistuu? Ei oo kyllä iso, mutta kalaa kuitenkin. Yes.
Joo, tarviiko haavia? Oikein hauska. Niin se kyllä minua haittaa. Ei ole iso, mutta onpahan kalaa. Onpahan kai kuitenkin. No niin, tuli Janne. Ai. Laihakko on. Mihinkähän hän on syönyt? Perho, tuossa se on. No, siinä se on nätisti suupielessä. No. Niin. Eka mertsari Norjasta. Eka mertsari, ei tällä ole mittaa kun... Katsotaanpa. $47. No niinkin pitkä kuitenkin. Joo, mutta laiha oli. Laiha joo. 47 senttiä. Mie katoin, tuossa on... Tuo muistaakseni 50, kyllä se on 50 sentin raja tuossa ja tuossa on 60 sentin merkki. Niin se oli tuohon asti. Joo. Ottiko kauka? Ei, se otti tosta niinkö 10 metriä. Joo. 10 metriä ehkä. Oliko sitä 7? Mullekin kävi pyörästämässä kalaa tuossa. Ai ja, silläkö se oli niin pitkään? Joo, siinä. Aika lähellä perhojakin oli, että ei taho suorittaa perhoketta. Joo. No niin. Se oli se pikkunen oranssipäinen, fluorisoiva oranssipää. Sitten tommonen pikkunen pinkki siipi ja sitten siinä on ne silmät. Joo. Siihen se on. Silmät pitää olla. Aivan selvästi. Ei muuten ei näe. Nyt on isompi. Nyt on isompi kala. Saakeli. Lähti. Tappa tuolta minun täältä niin se kimpalikamera. Onko se alemmasta vai? Se on siinä isossa laukussa. Tämä on isompi kala. Tää on ihan selvästi isompi. Saksii se sitten? Löysytetään näitä näin. Ei tullut, kun tuli tämä DJ. Juoksee. Sulla on liikaa kameroita, ihmisiä voi olla nämmötä kameraa. Ai saakeli! Nappasin sormille Kelasta. Nyt on hyvä kala. Laita sinun heittojuttu no sinne Joo. muuta kameraa. Tää se patuukkasi. Joo, kyllä se löytyy.
No se yrittää itse haavita. Ota se pois sitä kotelosta. Sitten pistä se kotelo pois. Sitten väännät siitä vaan sen näytön päin. Just noin. Ja sitten älä kuvaa vastavalla, kuvaa tuolta puolta. Kuvaako se nyt? Paina tuosta. On mulla kalaa kiinni. Tämä on varmaan 4-5 kiloa. Onko sulla nuppea siinä kampea siinä kelassa vieläkään? Ei! En tiedä kun minkä kokoinen, mutta ihan älyttömästi enemmän pistää vastaan kuin se ensimmäinen kala. Joo. Tällä on kyllä voimaa lähteä, kun se lähtee. On iso kala. Jumalauta. Nyt se tulee ihan ranta. Ei mahu haaviin. No on se ihan hyvän kokoinen. On kyllä tosi syvä. Nyt se on tuossa. Onko se sama perho?
Ei oo. Tässä ei ole mitään muuta kuin puktaili. Niin. Vähän pitää mitata tämä kala. Älä mene. Tasan 70 senttiä. No niin. Nätti on, kyllä. Oh. Sinne meni. Oh. Yes. No niin. Kova. Tuolla. Tällä Siinä ei ole mitään muuta kuin pukteilisuipi. No nyt siinä on vähän levää. Kyllä. Mulla yksi tärppi oli ja sitten yksi seuri oli sinne Ihan minimaalinen pukteilu. oli jalkohiasti seuras, mutta mä aloin, että mulla on liikaa kimaaletta näissä perhoissa. Se toissa oli koukkutylsorma kivessä, niin Joo, sillä minä laitoin tähän toiseksi niin tämä pukteili pelkästään, kun minä ajattelin, että se on vähän ehkä luonnollisemman väri. joo. Kyllä ne seurannut on. Ja yksi tärppi tosiaan, mutta varmaan on nähnyt useampi kalainen kuitenkin. Ai että. Kyllä nyt miestä hymyilyttää. We spent the third day casting on the same beach, but neither of us nor the locals caught anything that day. I have no idea where the fish were. Thanks for watching. See you guys in the next video. Kaikilla puolella huutaa nämä kappaleet. Joo, niin pitää. Vavatkin ihan noissa tyhjissä.